Ja no sit meillä on Maria täällä. Moi Maria. Moi. Joo, me tavattiin myös viime viikolla, eikö vaan? Joo. Joo, missä kaupungissa olet nyt? Olen nyt Lavisassa ja Lavisassa tänään on kesän saa, aurinko paistaa ja on kuuma. Joo, olitko ulkona? Ei. oletko? Joo, tietysti minä olen ulkona paljon aikaa. No niin, ihanaa. Joo. Minä haaveilen, että pääsen ulos. En vielä päässyt, mutta ehkä illalla. Illalla sitten. Siellä on ihana kesä nyt. Joo. No sitten meillä on Kristine paikalla. Moi Kristine. Moi Jope. Moi. Missä kaupungissa Moi. sinä olet? Mä asun Tampereella. Okei. Onko Tampereella myös lämmintä tänään? Joo, tänään on ihana sää. Joo. Nyt onko sulla vapaa viikonloppu? Vain tänään nopea. Aha, okei. Joo. Joo. Nyt kannattaa, koska voi olla, että tämä on viimeinen lämmin viikko ja sitten voi olla, että kylmenee ja Joo, tulee mä enemmän syksy. kuulin. Joo. Joo, eka kuulin. Joo, täytyy paljon mennä ulos, jos vaan mahdollista. Joo. Ja Mutta Iikka. Jyväskylässä on 2 päivää. Sitten on paljon esimerkiksi kylmä. Tosi kylmä, joo. Tosi kylmä ja myös on pilvistä ja sataviittaa. Tänään on kuuma. Eilen on lämmintä ja viljassa. Joo. Joo, mutta nyt kun katsomme vähän ulos, niin ainakin mä olen itse Turussa, niin vähän lehdet jo alkavat. Vähän tulee keltaista ja vähän ehkä tippuvat. Että Niin, kyllä. joo, kyllä Kiitos. se. Joo, ja yöllä voi olla viileää jo. Joo. Igor, pääsit myös paikalle. Moikka, Igor. Moikka Maria ja moikka Joo, Ikelle. mitä kuuluu? Kaikki on kunnossa, kiitos. Okei, joo. Sulla on energiaa vielä viikon lopuksi treenata. Niin, joo, vahvan jäljellä. Vähän jäljellä vielä. No, vielä 1 tunti ainakin, niin sitten. Treenaamme myös tänään sisunauttia. Ja Raisan kanssa, kukas oli tiistaina? Olen. Joo, Igor olit. Joo. Joo, minä olin. Aha. Okei, joo. Minä olin. Joo, eli sama teema Raisa aloitti tästä luonto- ja ympäristöteemasta, mutta te teitte lämmittelytehtäviä ja te teitte tilannetehtäviä. Jos jollain teistä on kirja, niin sivu 35 on ne reagointitehtävät ja sitten kertomista. Nyt me jatkamme tänään siitä ja mielipide, jos jollakin teistä on kirja sivu 36 ja sitten tehdään dialogeja. Dialogit on aina sellainen vähän hankala harjoitella, koska normaalisti kun me keskustellaan, niin on helpompi ymmärtää, se on luonnollinen se keskustelu, mutta jos treenaatte kielitestiin, niin siellä te olette studiossa ja se on vähän ehkä mekaaninen se keskustelu. Siksi mä ainakin itse ajattelen, että se on sellainen tehtävä, jota on vähän vaikea harjoitella tai se ei tunnu normaalilta keskustella MP3 kanssa tai sellaisen kanssa, joka ei ole ihminen, mutta siksi sitä täytyy myös treenata ja se on myös, siinä on paljon tekniikkaa. Otetaan tänään muutama dialogi. Sisunautti-kirjassa on 3 dialogia ja me mennään ihan heti niihin dialogeihin. Eli aloitetaan täältä dialogeista. Ja mulla on
Mä luulen, että mulla on sama dokumentti myös, mitä Raisa aloitti tiistaina, niin jatketaan tästä. Eli nyt otetaan dialogit ja otetaan ensin dialogi 3, koska se on, mä ajattelen, että se on vähän helpompi. Ja me voidaan tehdä tämä ensimmäinen dialogi niin, että mä puhun sinun kanssa. Ja sitten sen jälkeen me voidaan kokeilla, miten se menee täällä SoundCloudin kanssa. Mä näytän, miten siihen pääsee, miten sitä voi harjoitella SoundCloudin kanssa. Mutta ensin mä puhun teidän kanssa. Ja nyt valitsin ensin dialogin numero 3, koska ajattelen, että se on ehkä vähän helpompi. Katsotaan, en tiedä. Kuka haluaisi olla ensimmäinen? Kuka haluaisi puhua mun kanssa ensin? Saisinko mä tota vähän? Mä voin kokeilla. Joo. Katsotaan. Mä en saa tätä siirtyä. No ehkä se näkyy sinulle. No niin, nyt se ainakin meni pois tuo häiritsemästä tuo palkki tuosta sivusta. Joo, okei. Igor, tehdään sun kanssa tämä ensin ja katso ohjeet, katso situaatio ja nyt kun me harjoitellaan, niin saa kysyä, jos täällä on joku sana, mitä sä et tunne. Siinä on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 repliikkiä sinulle. No joo, okei. Mä aloin. Kaikki selvää. Niin, joo. Joo. Ja yksi, mitä aina kannattaa tässä vaiheessa katsoa, niin on nämä sekunnit. Myös kielitestissä näette siellä, kuinka paljon siellä on aikaa puhua. Jos siellä on näin paljon, siellä on 20 sekuntia, niin täytyy varautua siihen, että puhut aika paljon. Okei. Okei. Mutta aloitetaan. No hei, mä haluaisin lähteä retkelle Nuuksioon. Lähdetkö mukaan? Niin, joo, kyllä. Hieno idea. Mielelläni, mutta milloin sä haluat lähteä? No mä ajattelin ensi viikonloppua, lauantaina tai sunnuntaina. Kumpi olisi sulle parempi? No, koska ensin viikon loppu mulla on vähän kiire. Ajattelen, että parempi, jos me lähtemme sunnuntaina. Sopii mulle. Lähdetään heti aamusta. Jos mennään vaikka bussilla. Voi. Ajattelen, että se ei ole hyvä idea, koska ajattelen, että mukavampi, jos me lähtemme autolla, koska autolla me voimme viety enemmän aikaa paikalla, jos me haluamme. Olisimme. Joo, olet oikeassa. Mennään vaan. Mä ajattelin, että tekis koko päivän retken ja ottais kunnon eväät mukaan. Mitä sä tykkäisit syödä? No, minä tykkään erilaiset ruoat, mutta ajattelen, että on parempi, jos me ottaa esimerkiksi voileipää tai hedelmiä, koska ei tarvitse kokota ja me voimme syödä niitä mistä tahansa. Toi on hyvä idea. Jos mennään huomenna illalla kauppaan yhdessä ja ostetaan mitä tarvitaan, mihin kauppaan mennään? No, ajattelen, että parempi, jos me käymme isommassa kaupassa, esimerkiksi Prismassa.
käy mulle. Mihin aikaan sä pääset töistä? No, minulle sopii kerralta toista. Hyvä. No, jos nähdään puolelta siinä kaupan edessä. Niin, hyvä idea. Nähdään. Kiitos. Joo, ja tuossa on 10 sekuntia, niin nyt jos ajatellaan, että kiitos tai hyvä idea nähdään, niin mä luulen, että siihen menee 2 sekuntia. Katsotaan paljonko. Mä laitan ajan tästä. Hyvä idea nähdään. Menikö 2 vai 3 sekuntia? Eli sä voisit siihen ideoida ehkä tuohon loppuun jotakin. Mitä sä voisit sanoa vielä lisäksi? Hyvä idea nähdään. Mitä vielä? Mahtavaa päästä metsään. Onko jotain ajatuksia, mitä voisi lisätä? Jos Igor puhut, niin Esimerkiksi äänen jo. hyvä päivän jatko esimerkiksi, en tiedä. No vaikka, sekin käy. Hyvä idea nähdään. Hyvää päivän jatkoa. Tai jotakin. Tämä on usein tämä viimeinen repliikki, koska se on tässä on nyt vain, että vastaa ja lopeta keskustelu, mutta hyvin usein siinä on lopeta puhelu kohteliaasti tai lopeta Niin. keskustelu jotenkin, niin siihen on hyvä miettiä ennen kielitestiä joku sellainen, Niin. mitä voisi sanoa. Oliko helppo vai vaikea? No se tämä dialogi minusta oli vaikka helppo. Joo. Minusta se sujui tosi, tosi hyvin ja oli sellainen, se ei tuntunut kovin vaikealta, kun kuuntelin No sinua. joo. Joo, hyvä. Kiitos. No, Kiitos. sitten otetaan täältä toinen dialogi ja tämä kakkonen on siksi vaikea, että siinä on vähän murretta. Mikä se on murre? Se on kieli, dialekti. Joo, murre, eli se on jonkun tietyn alueen murretta, Niin. mutta otetaan dialogi yksi ensin. Ja nyt Dora tai Fosia tai Kristine tai Maria, kuka haluaisi ottaa dialogin yksi? Mä etsin samalla täältä. Minä haluan. Joo, Dora, hyvä. Mä haen täältä. Mä luulen, että tämä on nyt toinen kirja. Eli jos itse joskus etsitte täältä SoundCloudista, mistä löytyy kirjojen dialogit, niin nämä sisunautit löytyy aika helposti, koska nämä ovat siniset ympyrät. Sininen. Ja sitten täällä on int, se tarkoittaa intermediate, niin nämä playlistat löytyy täältä ehkä vähän helpommin. Ja teema on luonto ja ympäristö. Täällä on vain 3 dialogia, niin mä voin laittaa nämä tuohon chattiin myös. Voitte ehkä itse myös kokeilla, jos haluatte Joo. myöhemmin. Joo, Joo, kiitos. mutta nyt tehdään niin, että mä soitan sen tuolta, mutta mä jaan tämän screenin vielä uudestaan, koska mulla ei ole täällä vielä ääniä päällä. No niin. Ja nyt Dora, sä voit katsoa tätä dialogia ja katso ensin tilanne ja sen jälkeen katson nämä kysymykset ja jos sulla on joku ei ole selvä, niin kysy ennen kuin aloitetaan. Mikä tämä verbi reagoi tarkoittaa?
se tarkoittaa, se on oikeastaan ihan sama englanniksi react, eli reagoi jotenkin vastaa, response, vastaa siihen. Eli vastaa sopivasti voisi olla Onko myös. se perusmuoto reagoita? On. Joo, reagoida. Kiitos. Voisi olla vastata myös. Ja taas katson nämä sekunnit. Kuinka monta sekuntia täällä on? Pitäisikö mun laittaa vähän isommaksi? Onko se vähän pieni? Siellä. Nyt se ehkä näkyy kokonaan teille. Joo. Mitäs ajattelet, oletko valmis? Joo, olen valmis. Okei. Ja sanokaa, jos ette kuule ääntä hyvin, niin kokeillaan uudestaan. Mä laitan sen nyt päälle. Ja nyt mä itse olen hiljaa. Se tulee tuolta MP3, eli se tulee täältä nauhalta dialogi yksi. Ja Oh, mä onko vain. se sama kuin kuuntelutesti? Kyllä. Joo, se on ihan samalla idealla kuin kuuntelutesti. Ja Oh. tuolla, kun me olemme tehneet nämä MP3, niin siellä on nämä samat sekunnit. Eli sitten siinä saat semmoisen realistisen idean, miten se menee. Okei, aloitetaan. Kylläpä se taas on ilmoja pidellyt. Millainen sää se onkaan tänään? Sinun vuoro. Onko se muuri? En täysin ymmärrä. Okei. Mä voin laittaa alkuun uudestaan, niin sä voit kuunnella. Kylläpä se taas on ilmoja pidellyt. Millainen sää se onkaan tänään? Oh. Valitettavasti tänään satoi kaatemalla. Siksi täytyy jäädä kotiin ja Niin. Semmoista se ei on. ole hyvä. Mistä sinä olitkaan kotoisin? Olen kotoisin Kiinasta. Joo, sano. Siksi täytyy Niinhän se jäädä olikin. kotiin. Millainenka Olen sää siellä kotoisin. on tähän aikaan vuodesta? Ai. Anteeksi. No, miten? Millainen sää on Kiinassa nyt? Nyt sää on pilvinen. Vain niin. No onko siellä talvea ollenkaan? Semmoista kylmää kuin täällä? Ei, itse asiassa Chongqing on kesänä yleensä kuuma, tuulikuuma. Esimerkiksi se lämpötila on vähän sama kuin Etelä-Euroopassa sää. Vai sillä Siksi tavalla, vaan kai se ilmastonmuutos täälläkin vaikuttaa niin, että talvet on kohta vaan vesisadetta ja mustaa. Näkyykö se ilmastonmuutos sinun kotimaassa? climate change. joo, kyllä. Meillä on ikävä uutinen, että tänä kesänä ensimmäinen Niin, koulupäivä on se hyvä, on että minäkin siirtynyt. tästä kohta kuolen. Teen tilaa nuoremmille. Anteeksi, en Sano jotakin vain. Voi joo että. vain, mutta oli kiva jutella. Nähdään taas.
Nähdään. Hei hei. Nähdään. Hei, hei. Hei, ihan tosi hyvä, Dora, koska siinä oli monta sellaista asiaa. Et varmasti ymmärtänyt joka sanaa, mutta sä voit reagoida kuitenkin. Ja se on se idea tässä. Normaalisti kukaan ei ymmärrä 100% sanoja, mutta sitten kuitenkin se dialogi menee eteenpäin. Hienosti sä tsemppasit siinä, etkä mennyt Kiitos. paniikkiin, koska monet menee vähän siinä paniikkiin ja sitten mitä minä nyt. Mutta sä yritit rohkeasti eteenpäin ja se dialogi meni eteenpäin. Siellä oli pari sellaista kohtaa. Mä näytän sulle, mitä mummo puhui. Eli tässä on tällainen fraasi. Kylläpä. Tämä ei ole varmaan tuttu. Tietääks joku, mitä tarkoittaa? Kylläpä se on ilmoja pidellyt. En vain tiedän pitellä Joo, ei se tarkoita. kädestä. Joo, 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 joo. Mutta se on just sitä, että kyllä, no nyt on taas koko ajan sataa tai on, se ei oikeastaan tarkoita mitään, vaan että nyt on vaan samanlaiset säät kuin normaalisti. Ja sitten hän haluaa sinulta kysyä, että millainen sää on tänään. Ja sä vastasit hyvin. Satoi Joo, kaatamalla. se on oikea tänään sää. Joo, se on totta. Joo. Ja tässä tehtävässä nyt tärkeää onkin juuri se, että koska kysymys on siellä, millainen sää on tänään, sä voit vastata. Eli yksi kompetenssi on myös se, että kestää sitä, että ei 100% ymmärrä kaikki. Eli tämä oli se relevantti juttu. Ja se meni hyvin. No sitten niin, semmoista se on. Mistä sinä olitkaan kotoisin? No siinä myös. Ihan oikea vastaus. Mä olen kotoisin Kiinasta. Se oli se tärkeä. Ja sitten niinhän se onkin. Millainen sää siellä on tähän aikaan vuodesta? No siinä sä olit vähän, että no mitäs hän kysyikään. Mutta sit sä kuitenkin vastasit ihan oikein, eli on pilvistä, tai sit sä just sanoit, että sataa kaatamalla, tai normaalisti tähän aikaan Kiinassa, millaista on normaalisti pilvistä, sataa, kuuma? Kesänä on helle, liian kuuma. Pilvistä, liian kuuma, hellettä, mitä vaan. Kaikki siinä käy. Siksi joka ikipäivänä ilmastointi on päällä. Kyllä. Kyllä. Muuten ei voi olla tai ei ole, on tosi vaikea olla. Joo, hyvä. No sitten mummo haluaa tietää vai niin. Onko siellä talvi ollenkaan? Onko siellä kylmä, niin kuin täällä Suomessa? Niin sit sä vastasit siihenkin ihan oikein, eli ei. Itse asiassa on kesällä tuli kuumaa, lämpötila on vähän sama kuin Etelä-Euroopassa. Mutta eikö Kiinassakin ole joku alue, missä on kylmä vuorilla? Lounas-Kiinassa, koska Joo. me maisema on vain allas, tiedätkö, allas. Joo, joo. On Lounais-Kiinassa on myös kylmää. Joo. Ja mummo on varmaan tyytyväinen tähän vastaukseen. Sitten hän kysyy ilmastonmuutoksesta. Ja tässä sulla ei jää nyt aikaa vastata. Nyt sä voit kertoa, mikä se uutinen oli. Tänä kesänä ensimmäinen koulupäivä. Tänä kesänä ensimmäinen koulupäivä on siirtynyt. Ensin se oli
toinen päivää syyskuuta, mutta koska sää on liian kuumaa, siksi syyttään 9. syyskuuta. Okei. Joo, eli on. Joo, siirtiin, siirtiin. Joo, kuumuus on liian kova. Eli voi olla, että ilmastonmuutos vaikuttaa niin, että on todella kuumia säitä ja koulupäivää täytyy siirtää, koulun starttia täytyy siirtää. Joo. No, sitten mummo sanoo vähän ehkä, en tiedä onko tämä teidän kulttuureissa tavallista, mutta Suomessa usein vanhat ihmiset puhuvat näin. Eli hän sanoi, että on se hyvä, että minäkin tästä kohta kuolen. Minä haluan kuolla pian, minä olen niin vanha jo. Ja minä teen tilaa, annan minun paikan nuorille, annan tilan nuorille. Niin tämä on sellainen, mitä tähän voisi sanoa? Mä kirjoitin tähän, että voi ei, mutta mikä voisi olla sun reaktio tähän? Mitä sä voisit sanoa? Tiedä. Ensinnäkin haluan nauraa ja mutta en tiedä, miten voi reagoida. Joo. Sä, no ethän sinä. Et sinä vielä kuore. Älä puhu tuollaisia. Sinä olet tosi hyvässä kunnossa. Esimerkiksi. Kiitos. Joo. Onko sano, mitä sä voisit sanoa tähän. Tai onko muilla voi ihmisillä? voi, voi Niin. voi, ei, ei. Sinä olet hyvässä, Joo. hyvällä kunnolla tai hyvässä kunnossa. Sinä olet terveellinen. Olet Ja terve. Joo. Tämä on. Haluaisin tavata sinut joka päivä. Joo, tämä olisi tosi hyvä vastaus siinä. Normaalisti sitten lapset ja lapsenlapset sanovat jotakin tällaista, koska se on vaan ehkä semmoinen traditio tai tapa. En tiedä, onko teidän kulttuureissa tällaista puhetta. Joo, mutta sitten mummo sanoi, että oli kiva jutella, nähdään taas. Ja tässä on vähän sama juttu kuin Igorillakin, että sä vastasit, että nähdään hei hei, mutta siinä on vain 10 sekuntia, että mitä sä voisit vielä sanoa lisää. Nähdään hei hei. Kiitos, samoin kiitos. On minusta kiva jutella teidän kanssa. Nähdään. Teidän kanssa. Joo, nähdään. Joo, hyvä. Oliko Dora vaikea? Joo, luulin ensin, että tämä kysymys tai tilanne ei ole niin vaikea, mutta näen hyvin, että minun vastaus täytyy olla ainakin 20 sekuntia. Siksi ei ole niin helppoa, mutta voi kokeilla. Joo. Minusta selvisit tosi hyvin, koska tämä on normaalisti sellainen tehtävätyyppi, jota täytyy treenata aika paljon. Niin sitten tulee semmoinen rutiini siihen, että yrittää löytää sieltä sen pääidean ja reagoida siihen, koska tämä testaa sitä, kuinka nopeasti voit reagoida, mitä sä kuulet. Niin joo, ihan hienosti Kiitos. selvisit siitä. Kiitos. Kiitos siitä. Meillä on vielä yksi, ja tämä pitää katsoa nyt aika tarkasti, koska tämä on se murretehtävä. Kuka haluaisi kokeilla tätä? Minä. Joo, Fosia. Siinä nyt katso tarkasti ja sano mulle, jos et ymmärrä.
jotain sanaa. Mitä tarkoitat, jo voi sopivalla tavalla esimerkiksi? Kun hän sanoo jotakin, niin vastaa sopivasti, eli reagoi sopivasti. Yritä vastata siihen hyvin. Eli kun Kyllä. sanoo jotakin, niin sinun reaktio on tähän, mitä hän sanoo. Onko Fosia selvä, mikä on susi? Joo. Ja, Susi on eläin. joo, pelkäätkö susia? Joo. Mä Joo. pelkään. Joo, sitten sun on helpompi ymmärtää tämä dialogi. Joo. Joo, susia liikkeellä. Onko vielä joku täällä? Mitä et tiedä? Metsästyksestä. Esimerkiksi susi on metsästystä. Joo. Eli metsästää susia, hunting, Okay. metsästää susia, eli mitä sä ajattelet siitä, että joku metsästää susia, tappaa susia? Joo. Onko ok? Joo, ok. Joo. Ja kaikki voitte vähän mielessänne ajatella, mitä vastaisitte tähän. Me kuullaan nyt Fosian versio. Mutta mä laitan täältä tämän dialogin. Ja tässä mun kollega Mari puhuu. Hän puhuu Itä-Suomen murretta. Eli tämä ei nyt ole ihan sama, mitä on Helsingissä tai Tampereella tai Keski-Suomessa, vaan tämä on Itä-Suomen murretta, niin se tekee siitä vähän vaikeamman. Katsotaan, yritän löytää sieltä se pääidea. Hyvä, aloitetaan. Ja dialogi 2. Terve. Kuulitse jo, miten kylillä puhuvat? Terve. Hei ja hyvä kuulun. No tuossa Leppävuoran pihalla oli, suojen jäljet oli pihalla ja Virtasen emäntä on kuullut, mitenkä uluvoivat yöllä. Kyllä, mä ajattelin, tämä on hyvä ja mä näin, että on sunnuntaina lähellä on pihalla. Kyllähän se on vähän susi. Kahistuttaa, kun meilläkin on noita kotieläimiä, että mitenkä uskaltaa ulos piäste. Lehdessä Joo. sanottiin, että koirat pitäisi nyt kans pitää, vaan siellä sisätiloissa. Oliko teillä koira? En. Minulla ei ole koira, mutta mä näin on sysiä viime yöllä. En kyllä minun lähellä. Vähän vihaksi pistää, että niitä niin suojella. Tappaavat sitten eläimiä tällä maaseuvulla. Uskalla kohta lapsiakkaan kouluun piästä. Ei lapsia. Mun mielestä tämä on eläin. Voi onnahan se noin niin. Mutta onhan nyt sekin varovainen. Joo, olen varovainen. Pitää mennä. Ollaan kuulolla. Joo, en tiedä. Ollaan kuulolla, eli heippa. Okei, ollaan kuulolla, mä en ymmärrä, en puhekeli. Mitä sä sanot hänelle? Heippa. Heippa. Ja se on varmaan 1 sekunti, eli sä voit miettiä jotakin vähän lisää vielä. Mitä sä voisit vielä sanoa? Heippa.
Nähdään. Heipaan. Nähdään. Mitäs vielä? Nähdään, tavataan pian. Nähdään ja tavataan pian. Joo. Joo. Sama juttu. Ei ollut helppo, mutta sä sait, sä pystyit reagoimaan näihin, mutta osaatko sanoa, kuinka monta prosenttia ymmärsit siitä, mitä tämä Joo, naapuri puhui? minulla on vaikea. Ja esimerkiksi 50 prosenttia mä ymmärrän, mutta Joo. ei ole kaikki. Joo, joo. Mutta se on jo tosi hyvä, jos 50% ymmärtää, koska se auttaa sinua reagoimaan. Eli mä vähän kerron, mitä tässä oli. Katsotaas tuolla. Eli kuulitko sinä, mitä ihmiset puhuvat kaupungilla tai kylillä? Niin sä voit sanoa, että joo. Joo, kyllä mä kuulin tai en kuullut, mitä he puhuvat kaupungilla. Mutta tässä vastaa myöntävästi, niin tämä on jo hyvä, että sä vastasit joo. Eli se on ihan ok. Siinä täytyy vastata positiivisesti, mitä naapuri on kuullut. No sitten naapuri kertoo, että sudenjäljet. Eli jäljet ovat pihalla. Suden. Tiedätkö, mikä on jälki? En. Onko sama kuin penttu tai poika? Ei ole sama, ei ole poikanen, vaan katsotaan. Ei. Kuka Se on... tietää? Joo, minä tiedän, se on maassa, merkit maassa. Että... Oh, joo. Tässä on tämä on sudenjälki. Uusi sana minulle. Kyllä. Joo, joo, kiitos. Hauskaa. Joo. Sudenjäljet. Eli hän on nähnyt sudenjäljet maassa. Ja, joo. Ja sitten vielä Virtasen emäntä, eli nainen, kuulee, kun susi ulvoo. Kuka tietää, mikä on ulvoo? Se on, kun susi puhua. Joo. Se on Ani. Ani, susi Ani. Joo, kyllä. Ja sitten sä olet jo vähän, voi ei, apua, mitä tapahtuu. No, sit sä ymmärsit hienosti tästä, kun hän sanoi, hän kertoi, että on eläimiä kotona. Pelkään, että esimerkiksi koira menee ulos ja sanomalehdessä uutisissa on, että koira täytyy pitää sisällä. Koira ei voi mennä ulos. Ja sitten hän kysyi, että oliko sinulla koiraa? Sä et, ei minulla ole koiraa. Sä vastasit oikein. Tämä oli hyvä vastaus. Mutta sitten sä kerrot, että sä näit suden viime yönä. Sekin on, voi hyvin sanoa näin. Ei siinä mitään, mutta sitten täällä on, hän on vähän vihainen, hän on vähän vihainen, hän pelkää, että lapset menevät kouluun, koska hän pelkää, että susi tulee. Okei, mä en ymmärrä tämä, siksi mä oon stopi. Joo, mutta sä vastasit ja se on ihan oikein, koska vaikka sä et ymmärrä kaikkea, niin aina yritä vastata jotakin, että ei lapsia, mun mielestä tämä, joo, ei lapsia, mitähän tässä voisi sanoa, että ei ole, kerro. Ei ole hyvä lapsia, mennä ulos. Niin, hyvä, joo, mä laitan näin, lapsien mennä ulos, joo. Mun mielestä, mitä sä ajattelet, mun mielestä tämä, mun mielestä tämä on vaarallinen on lapsille, koska tämä on susi ja on vaarallinen eläin on messassa. Kyllä, hyvä vastaus tähän. Eli susi on vaarallinen eläin
sinä pelkäät. No tässä puhutaan metsästyksestä, niin voit ehkä kommentoida vielä myös sitä, että niitä pitäisi metsästää ehkä enemmän. Niitä olisi hyvä, että niitä metsästetään enemmän, koska Kyllä. niitä on nyt paljon. Hmm. No, sitten hän sanoi, että ole varovainen, ole varovainen. Ja sä reagoit ihan oikein, kyllä, olen varovainen. Sanoit, että pitää mennä, olemme kuulolla, eli nähdään, kuullaan. Ja sitten lopetus. Joo. Joo. Fosia, sä selvisit hienosti, tämä oli tosi vaikea. Joo, vaikea. Se oli hirmu vaikea. Ja siksi mä otin sen vasta viimeiseksi tähän. Kyllä. Mutta jos haluatte kokeilla uudestaan, niin täällä on nämä kaikki kolme dialogia löytyvät tuolta. Kyllä, mä kokeilen kotona. Joo. Kiitos, paljon kiitos sinulle. Joo, kiitoksia. Sitten me otetaan vielä mielipidetehtävä. Eli täällä on meillä mielipiteitä ja nyt Maria ja Kristine, ette ole ainakaan vielä saaneet puheenvuoroa, niin ehkä Maria, jos sä haluat, niin sä voit aloittaa. Ja voitte ihan rauhassa vähän katsoa. Eli mielipidetehtävä on vähän erityyppinen. Ja nyt saatte aikaa puhua noin 2 minuuttia. Ja voitte katsoa tästä A, B tai C variantin ja antaa puheenvuoron tästä. Eli nyt kun puhutaan mielipiteestä, niin sun täytyy kertoa, mitä sä ajattelet tästä ja miksi. Minun mielestä ja miksi sulla on tämä mielipide. Mitä Maria ajattelet? Onko, kiinnostaako sinua A, Joo, B joo, vai tietysti C? olen kiinnostunut. Minä yritän ehkä se. Se on oikein hyvä. Ja saat vähän ajatella. Saat ajatella ihan rauhassa vähän aikaa ja voit ehkä tehdä itsellesi muistiinpanoja myöskin, jos haluat. Ja anteeksi, minulla on kysymys. Mitä tarkoittaa kummassa? Onko sulle tuttu sana kumpi? Joo, joo, ymmärrän. Joo, eli kumpi on parempi, kaupunki vai maaseutu? Kaupunki vai maaseutu? Kumpi on parempi? Ja nämä kysymykset täällä tehtävän alla, niin nämä on vain sellaisia vinkkejä. Eli sun ei ole pakko vastata niihin kaikkiin, vaan sä voit käyttää niitä ja vastata, jos haluat, mutta sulla voi olla ihan oma idea, kunhan sä, tärkeää on, että sä kerrot tästä otsikosta, eli kaupungissa vai maalla. Ja sä voit olla positiivinen, sä voit olla negatiivinen, sä voit vertailla. Vertailu on aina tosi hyvä, niin voit kertoa. 2 minuuttia saat aikaa. Mä otan täältä ehkä tähän kellon myöskin, niin vähän näet sitä. Sano Maria sitten, kun olet valmis. Joo, minä yritän. Joo, okei. Okay. Ja
Mielestäni on parempi asua kaupungissa, koska kaupungissa on monta palveluja, kuten kauppoja, kouluja, apteekkia, museoita ja niin edelleen. Mutta ekologisesti paremmin on maaseudun asuminen, koska maaseudulla ihmiset hoitavat eläimiä, viljelevät kasviksia ja se on parempi luonnolle. Luen, että maaseudun asuminen sopii parempi ikäisiä ihmisiä ja toisaalta kaupungin asuminen käy parempi nuoria ja lapsen perheitä. Minä kokemukseni mukaan minä asuin myös isossa kaupungissa ja maaseudulla ja minä pidän asua kaupungissa, koska kaupungissa sinä voit hakea töitä, esimerkiksi tavata uusia ihmisiä ja etsiä harrastuksesta. Ja mielenkiintoisia, kun sinä asun kaupungissa. Joo, kaikki. Kiitos. Joo, se oli just sopivasti 2 minuuttia. Ja tuntuiko pitkältä ajalta vai oliko just sopiva? Joo, tosi pitkä aika, koska minun muistipanoja lopettavat ehkä puoli aikaa ja sitten minä vain puhun. No niin, joo, mutta hyvin selvisit. Ja se on juuri se, että täytyy myös ehkä kokeilla sitä, että joskus voi olla semmoinen teema, että apua, minä en tiedä mitä mä sanon, ei mitään. Ja sitten kuitenkin yrittää löytää siitä eri perspektiivejä ja puhua siitä asiasta. Mun mielestä hyvin löysit ja se tuntui ihan loogiselta se sinun puhe, vaikka sun muistiinpanot loppui. Joo, ja oikein hyvä, että sä kerroit myöskin, tykkäsin kovasti, kun sä puhuit myöskin tuosta ekologisesta näkökulmasta. Ei tarvi olla faktoja, meidän ei tarvitse olla spesialisteja missään asiassa vielä keskitasolla, jos olet menossa keskitason testiin, vaan se, mitä sä ajattelet, se riittää. Eli se on juuri hyvä, että sä kerrot, mitä sä ajattelet ja kerroit viljelystä. Täällä on spesifejä sanoja ja sitten sä myös vertailet sitä, että kenelle se sopii, nuorille vai vanhoille, niin siinäkin oli hyvä idea. Kaupungissa asuminen sopii ehkä paremmin sun mielestä lapsiperheille ja nuorille. Tässä sä voisit ehkä jatkaa vielä miksi. Sä voisit perustella sitä, koulut ovat lähellä ja on ja enemmän päiväkodit, aktiviteetteja tai muita. Ja sulle itselle sopii kaupunki paremmin. Ja varmasti tämä kriteeri, että siellä on enemmän töitä, niin yleensä se on se monen peruste. Moni haluaisi asua maaseudulla, mutta ei ole töitä. Joo. Joo. Hyvä, erinomainen, monipuolinen puheenvuoro. Kiitos. Todella hieno esimerkki. No, kiitos paljon. Joo. No, nyt mä luulen, että Kristinan internet ei toiminut. Hän putosi ja tuli uudestaan yhden kerran, niin nyt joku teistä saa ottaa. Haluatko sä, Igor, kokeilla mielipidettä vielä, kun on 4 opiskelijaa paikalla, niin meillä on vielä aikaa. No, joo, kyllä.
voinko keskustella samalla aihe Totta kuin kai. Maria, Joo. jos Joo, joo. sopii, Joo, koska totta kai. Joo. ilmastonmuutos minulle on aika vaikea aihe. Joo, mutta ehkä sellainen vinkki myös, että joskus, jos joku aihe, joku teema tuntuu vähän vaikealta, se voi joskus olla ihan hyvä valita se, koska sitten sun kieli automaattisesti on vähän Niin, korkeammalla tasolla. Eli se umaran on sitä. joskus hyvä, mutta tämä kaupungissa vai maalla on oikein hyvä teema ja voit hyvin puhua siitä myös. No joo, Joo. kyllä. Oletko valmis? Joo, olin valmis. No niin, aloita, ole hyvä. Okei, mun mielestä maaseudun asuminen on parempi minulle, koska minä rakastan luontoa ja ajattelen, että tämän sellainen elämäntapa on sopi ihan aikuisemmille ja vanhemmille ihmisille ja myös, ihmiselle, kuka on jo eläkkeellä tai haluaa harrastaa maan viljelymistä ja haluavat omistaa omaa puutarhaa. Maaseutu on parempi kuin kaupungissa myös sitä, että ympäristö ja on enemmän hyvä ja maaseudulla ilma on raitisempi varmaan. Mutta samalla tavalla ajattelen, että kaupunki on myös parempi, on myös hyvä paikka, koska siksi sillä se sopii on ihan nuoremmille ja aktiivisemmille ihmisille, koska kaupungissa on paljon enemmän aktiviteetteja ja liike. Oh, okay. Joo, aktiviteetteja Aktiviteetteja ja ja oli. liikkuminen kehittää parempi kuin maaseudulla esimerkiksi. Tarkoitatko Liikenne, liikenne? Joo. anteeksi. Yeah. Joo. On kehittyneempi kuin maaseudulla. Joo, ja voisi olla niin kuin hyvä tällaiset niin kuin liikenneyhteydet, semmoinen Joo. sana. Julkinen liikenne toimii paremmin kuin maaseudulla, pääsee kulkemaan, on helppo kulkea. Joo, hyvä, kiitos. Se oli myös erittäin sujuva vastaus ja katsotaas. Tässä myös sä kerrot, tämä on tärkeää, että sä kerrot, mikä on sun mielipide, eli sä kerroit ja sä perustelet sun mielipiteen, se on tärkeää, koska, ja sit sä vertailet myös, kenelle se sopii, keksit erilaisia esimerkkejä, että jos tykkää harrastaa viljelyä, se on kaupunkia parempi, koska ilma on raittiimpi, joo. Mä en tiedä, ehkä Suomessa ei ole niin isoja eroja, mutta totta kai, jos olet maaseudulla, niin siellä ei ole esimerkiksi tehtaita niin paljon. Ja, kaupunki on myös hyvä paikka nuoremmille ja aktiivisemmille, eli se riippuu ihmisestä. Ja sä Joo. hyvin tässä erottelet myös sen, että kenelle sopii maaseutu, kenelle ei. Joo. Ja hyvä, että sä otat myöskin tämän liikenteen siihen mukaan, koska se voi olla myös sellainen asia, että
ekologisesti se voi joskus olla jopa parempi asua kaupungissa, koska jos sä olet maaseudulla, niin sulla on pakko olla auto, että sä Joo, pääset kauppaan ja näin, niin, että kyllä. siinä on monia puolia. Niinpä, kyllä. Joo. Joo. Hieno, hieno esimerkki myös. Kiitos, Igor. Kiitos, kiitos Maria. Ja meillä on vielä mahdollisuus, ainakin yksi, meillä on 3 minuuttia aikaa, niin haluaako Dora tai Fosia kokeilla? Kyllä, mä kokeilla, koska ensi A on mielipide ilmastonmuutoksen ei reagoi riittävästi. Okei, joo. Tarvitsetko aikaa ajatella vähän vai voitko aloittaa? Joo, koska nyt on mä valitsin tämä aihe, koska minulla on projekti yliopistossa tämä aiheesta. Okei, kiinnostavaa. No niin, hyvä. Aloita puhuminen nyt, ole hyvä. Mun mielestä tämä teema on tosi merkitys ja tärkeää kaikki ihmisille ja kaikki maailmalle. Koska tämä ilmastonmuutoksen on tosi nopeasti ja vuorovaikutus on saasta tai ilma. Ja myös on meidän ympäristö, esimerkiksi on tulevien ympäristö ja terveys riskin ja innostamisesta ja sopeutusta strategioita on kehittämään on meidän on levi on naimiseksi esimerkiksi, koska minulla on 3 kysymyksiä maa tutkimus tämä asiasta ilmastonmuutoksen ja ympäristökemikaalin prosessi on valise vuorovaikutus on ei omerta hyvin on meidän ympäristö ja erityisesti mikä se on lämpötila on nousee koko ajan maailman tai meidän kotimaassa myös ja muuttuvat sadekoiviot ja äärimmäisten ja sääilmiöiden lisääntyminen vuorovaikutus epäpuhutuksen joka mikä se on jakautumisen esimerkiksi ja hajoamisen ja Kiitos. myrkytysylin. Joo, Tämä aihe kiitos. on tosi tärkeä, koska me anteeksi. Joo, nyt sun aika loppu, mutta saat sanoa yhden lauseen vielä, jossa sä ehkä tiivistät tämän. Koska tämä aihe on tosi tärkeä ja me ratkaisemme kaikki ongelmia yhdessä ja yhteiskuntoiselta. Yhteiskunnassa. Joo, Ja. joo. Hyvä. Fosia, tämä on hieno esimerkki siitä, että kun sä tiedät jostain asiasta tosi paljon ja sit sä yrität kertoa siitä suomeksi, niin sit se menee vähän niin kuin se on, sä et voi ehkä yksinkertaisella kielellä siitä kertoa niin Koska helposti. on vaikea sanoa, Joo, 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 mä joo. keskustelen yliopistossa, mä Joo. kirjoitin esseestä Joo, tätä mä arvaan. asiaa. Joo, mä arvaan sen. Ja nyt se aihe siksi voi ollakin tosi vaikea kertoa with simple language. Se on niin kuin yksinkertaisella kielellä Joo, vaikea kyllä. sanoa, koska tässä on, mä yritän löytää täältä ehkä semmoiset niin kuin tärkeät. Tämä on hyvä aloitus, että mun mielestä tämä teema on tosi merkityksellinen kaikille ihmisille ja koko maailmassa, koska ilmastonmuutos on tosi nopea ja ei vuorovaikutus, koska se on interaktio, vaan niin kuin se vaikuttaa
vaikuttaa säähän ja ilmaan paljon ja terveysriskit lisääntyy. Ja sitten mä luulen, että jos tämä olisi sun ykitesti vastaus, niin älä puhu tutkimuskysymyksistä siitä, koska se menee vähän jo liian ylätasolle. Eli silloin on ehkä parempi sanoa, että kehitetään. Eli sitten voisi ehkä sanoa tässä, että on vaikka tärkeää ymmärtää Joo. ilmastonmuutoksen ja kemikaalien prosessia, niin se voisi olla sun message, sun viesti tässä. On tärkeää ymmärtää sitä ja lämpötila nousee maailmassa ja meidän kotimaassa ja tulee äärimmäisiä sääilmiöitä. Kyllä. Joo. Ja mitä sä sanoit näistä epäpuhtauksista? Mun mielestä tämä on ei hyvä kaikille. Esimerkiksi kaikki ilma on ei ole puhdas. Niin, kyllä, joo. Eli sitten voisi ehkä sanoa, että ilmansaasteet lisääntyvät. Tälleen Okay. daily life language, se on niin kuin No. ilmansaasteet lisääntyvät. Ja sitten sä voit lopettaa sun mielipiteen. Tämä aihe on tosi tärkeä. Ja ehkä se, että ratkaisemme kaikki ongelmat yhteiskunnassa. Joo. Sulla olisi ollut varmasti pitkä luento tästä, mutta nyt taas tässä on myös se sellainen, mitä täytyy treenata. Eli on, niin kuin mä sanoin Igorille, niin joskus on hyvä ottaa vähän vaativampi aihe. Ja sitten joskus, jos on aihe, josta sä spesialistina tiedät tosi paljon, niin se voi olla joskus tosi vaikea sanoa helpolla kielellä. Eli siinä Joo. löytää se balanssi, mikä siellä on. Mut erittäin hyvä treeni, Fosia, myös sinulle. Joo, Kiitos, makasun kiitos ja esimerkistä. tämä on tuttu sanat minulle, siksi mä puhun nopeasti ja vaarin Joo. sanan kautta. Joo, mutta se on, me treenataan nyt. Hyvä. Hei, kiitos paljon teidän hyvistä esimerkkeistä ja tosiaan me treenattiin Sisunautti-kirjasta luonto- ja ympäristöteemaa tällä viikolla. Ensi viikolla jatketaan ja mä katson mikä aihe, vapaa-aika ja harrastukset ja Raisan kanssa tiistaina ja mun kanssa perjantaina. Tervetuloa mukaan, jos teillä on aikaa. Kiitos, Maria. paljon kiitos sinulle. Kiitos. Heippa. Kiitos paljon tunnista. Moi moi. Hyvää viikonloppua. Kiitos. Hyvää viikonloppua. Moi moi. Maria.